Framery tekee äänieristettyjä puhelinkoppeja ja pieniä neukkareita toimistoihin. 2010 me oltiin kesällä toisen Frameryn perustajan kanssa kesäduunissa ja meidän esimies puhui koko ajan puhelimessa siellä, se on Bluetooth handsfreellä. Ja sillä oli tapana kävellä toimistoa ympäri niin, että se itse asiassa häiritsi kaikkia 100 työntekijää siellä. Vesku totesi Ilkalle, että mene nyt johonkin muualle puhumaan sen puhelimessa kanssa. Ja Ilkka totesi heti vastapalloa, että hankkikaa mulle tänne puhelinkoppi. Noin 15 minuutin jälkeen, kun me oltiin katsottu, että mitä puhelinkoppeja markkinoilla toimistoihin, niin todettiin, että ei mitään ole. Ja me todettiin myöskin, että tämä ongelma on pakko olla muuallakin kuin meillä. Ja todettiin, että me otetaan loparit ja ruvetaan tekemään puhelinkoppeja. Tämä meidän tuote on sijoitettu keskelle sitä avotoimistoa, niin siinä on tila, johon se ihminen pääsee puhumaan puhelimessa ja toisaalta se vie sen häiriön pois siitä avotilasta. Samanaikaisesti sillä meidän tuotteella on itse asiassa tosi monta käyttäjää. Me parannetaan sen koko toimiston tehokkuutta näillä tuotteilla. Yrityksen alussa meillä oli 5,5 miljoonaa erilaista tuotevariaatiota. Siitä ei vaan tullut yhtään mitään, että jokainen tuote, mitä me tehtiin, oli erilainen. 2014 vuoden lopussa me päätettiin vaan keskittyä yhteen tuotteeseen. Tehtiin se tosi hyvin ja siitä meidän koko kasvu alkoi. Meillä on toi 1 hengen puhelinkoppi Framery O ja sitten tämä, missä me ollaan nyt, eli Framery Q. Tämä on tarkoitettu 2-4 hengen neuvotteluihin. Me oltiin ensimmäinen yritys, joka alkoi tekemään näitä tuotteita globaalisti ja ollaan rakennettu se koko markkina. Tuotteet tehdään täällä Tampereella tässä meidän tehtaassa, joka on itse asiassa Aamulehden vanha paino. 60% avotoimistotyöläisistä sanoo, että ääniyksityisyyden puute on niiden työelämän ärsyttävin aspekti. Tämän kautta sitten meidän tuotteille löytyy se kysyntä. Nämä isot yritykset on löytänyt meidät hyvin ja me ollaan päästy sitä kautta niin globaalille markkinoille käsiksi. Ja meillä on asiakkaina tänä päivänä kymmeniä maailman isoimmista 500 yrityksestä.